Cloudberry Lady on suomalainen vaatetusalan yritys, joka on erikoistunut Lolita-muotiin. Me perustettiin Cloudberry Lady mun ystävän Tiinan kanssa keväällä 2009 opiskelujen oheen. Cloudberry Lady tekee tähän japanilaiseen Lolita-muotiin liittyviä vaatteita ja asusteita. Me ollaan erityisesti tunnettuja meidän printeistä ja broderauksista. Uusimpana tuotteena meillä on tämä Jellofish-mallisto, jossa on pimeässä hohtavia meduusoja printissä. Sitten me tehdään nykyisin myös päähineitä ja kaikenlaisia muita asusteita, mitä Lolitaan liittyy. Kaikki tuotteet on tehty Suomessa käsityönä, että ne on joko minä tai Tiina tai joku muu apulainen tehnyt. Tulevaisuudessa Cloudberry Lady laajentaa liiketoimintaansa ulkomaille. Me ollaan lähdössä Lontooseen tässä ensi syksynä myymään meidän tuotteita. Ja sitten me ollaan nyt juuri aloitettu yhteistyö jalkinesuunnittelija Emma Tsurumoton kanssa. Ja näitä jalkineita on tulossa myös myyntiin ihan lähiaikoina. Lisäksi me ollaan meidän nettikauppaa uudistamassa. Tehdään sinne ihan uudenlaista ilmettä ja sinne pian ilmeentyy sitten näitä meidän ihan uusia tuotteita, päähineitä ja jalkineita.